Before we dive into the main part of this video, I'd like to remind you I am a tutor on a website called italki. I'm getting close to having taught 100 lessons already, and I met up with one of my students to talk about his experience in Finland and learning Finnish. Moi, mun nimi on Tahsin. Minä asun Helsingissä. Meillä olen toissa. Minä olen insinöörin. Minä olen insinööri. Minä olen insinööri. Joo. I took one class from her. It was quite good. It was on italki and we did 30 minutes of session. It was quite nice and she's really charming. She's a bit different in the real life, but you will see her very different in the What classes. does that mean? Like very charming. She's a very good teacher. Thank you. And I was Ville. You were Yeah, really- I was Ville, yeah. Mhm. It was a good session there. We'll dive into this topic at a deeper level in an upcoming video. But if you're interested in booking a class with me or any other tutor on the platform, because there are so many tutors that teach languages from Finnish to English to Spanish to Korean to French. But this also means you can find people that have open slots for times that are convenient for you. You can sort of shop around for a price point that fits your budget. Use the link in my description box and it'll take you straight to italki's website. Use my ambassador code CATFINISH for discounts on your class purchases. Moi kaikki! Tänään mulla on taas vieras mun kanavalla. Daniel, eli The Nordic Jamaican. Mulla on myös YouTube-kanava. Siellä on kaikenlaisia videoita, missä puhutaan Suomen kulttuurista ja mä teen haastatteluja ihmisten kanssa. Me tehtiin video yhdessä vuosi sitten. Okei, eli ihmiset on tosi kiinnostuneita, miten sä opit suomea. Yksi kysymys oli, how has your Finnish improved since last year, since last time we spoke? Se on parantanut silleen, että nyt mä ymmärrän paremmin kuin viime vuonna. Eli huomaat jokapäiväisessä elämässä tai telkkarissa tai radiossa, että ymmärrät paljon enemmän. Kyllä. Vaikka uutisissa, kun ne puhuu kaikenlaisista asioista, niin mä saan selvää. Do you have any challenges that you still have with Finnish? Joo, kyllä. Vaikka kirjainten lausuminen voisi olla vähän haasteellista. No, mulla on vielä aksentti. Kuulemma, mulla on aksentti. Tosiaan läsnä joku mies sanoi mulle, että mulla on aksentti ja se tunnisti mun aksentin ja se vaihtoi englanniksi. Niin, se on vähän haasteellista mulle, vaikka joskus kun mun pitää sanoa ää, mä sanon a. Mun pitää sanoa a, mä sanon ää. Okei, joo. Niin pienet. Joo. Ja kun mun pitää sanoa y, ehkä sanon u. Käännän yleensä suoraan englannista. Mä pysähdyn heti keskellä lausetta. Joo. Koska yritän kääntää suoraan silleen. Okei, ja niinku haet sanaa. How do you practice in your daily life? And do you have any new methods? Miten harjoittelen arkipäivinä? Jos ette tiedä, opiskelen suomeksi, niin harjoittelen sitä kautta. Eli koulussa opiskelen sähköasentajaksi. Siellä kaikki on suomeksi. Okei. Ohjeet, kirjat. Puhun opiskelijoiden sekä opettajien kanssa suomeksi, niin harjoittelen joka päivä koulussa. Ja ennen kuuntelin vaikka musaa. Yksi tapa, ehkä mun mielestä muistaakseni, mä sanoin viime videossa hänen kanssaan, musiikilla opin paljon ja luen lyriikat ja käännän niitä
sanoja suomesta englanniksi. Hei, lauluista puheen ollen. Sä oot itse tehnyt oman laulun, Joo, joka on eka myös biisi. suomeksi. Joo, on tehnyt mun eka biisi nimeltään Wagwan / mitä kuuluu. Wagwan on jamaikalaisten tapa kysyä how are you, eli sama kuin mitä kuuluu. Ja se biisi keksin sen, koska mä mietin, että se olisi tosi cool, jos suomalaiset tai suomalaiset nuoret puhuvat jamaikan kieltä. Niin keksin sen biisin ja se on 2 eri kielellä tehty. Jamaikan kielellä ja suomen kielellä. Kannattaa käydä kuuntelemassa. Käy kuuntelemassa Spotifyssa. Mun kanavalla on se lyriikka video, jos haluat lukea sanat samaan aikaan, niin sä opit vähän jamaikalaista sekä suomea. Suomeen samaan aikaan. Samaan aikaan yhdessä biisissä ei ole koskaan tehnyt. Ei ole koskaan tehty ennen. Ei ole koskaan tehty ennen. Yksi kysymys oli myös, että what advice would you give someone starting to learn Finnish? No, If okei. you think back to when you were just starting, Okei. what helped? Ensinnäkin älä ole vihainen itsellesi, jos et ymmärrä heti jotain lausetta tai sanaa. Joo. Älä. Kun mä just aloitin, mä olin aika vihainen, kun en ymmärtänyt jotain. Mä olin silleen, että mun pitäisi tajuta, mitä tämä tarkoittaa jo. Mut jos sä oot beginner suomen kielessä, se on aika normaali, että se kestää jotakin aikaa ennen kuin sä tajuat jotain. Joo, siinä kestää aikaa oppia Kyllä. uusi kieli ja kaikki sanat pitää oppia uudelleen. Tee asioita suomen kielellä, mistä tykkäät. Vaikka jos tykkäät kuunnella musiikkia, kuuntele musiikkia, josta tykkäät. Vaikka jos tykkäät räppiä, kuuntele sitä. Jos tykkäät Sä sanoit, että sä kuuntelit iskelmää. iskelmää, niin jos tykkäät semmosesta, kannattaa kuunnella. Kunhan sä nautit siitä, mitä sä teet, kun opit suomea, se on tärkein. Koska silloin ei tule tylsää. Ja siitä tulee hyvä kokemus. Yeah. Ja have you set any goals for yourself in Finnish? Yes, joo. Joo. Olen asettanut tavoitteita, joo. Haluaisin puhua vielä sujuvammin suomea. Haluaisin tulla kansalaiseksi, Okei. eli passi. Suomalainen passi. Joo, ja haluaisin työskennellä suomalaisten kanssa, jos pystyn saada työpaikan täältä. Shade. Have you ever felt like giving up? And Oh if you my, have, of what has course. kept you motivated? Oh my, silloin ollut niitä päiviä, kun itkin muistaakseni. Oh, voi ei. Mä oon niinku, miksi se kestää niin kauan, et siis tuleeko joku päivä, kun mä oikeasti osaan tätä kieltä, koska mun tavoite oppimaan suomea ei ollut sitä, että mä haluan saada tyttöystävän tai jotain. Ei ollut sitä, vaan se, että haluaisin ymmärtää, mitä tapahtuu Joo. ympärilläni. Haluaisin olla osa kulttuurista. Joo. Haluaisin integroida. Suomeen. Joo. Ja ehkä ja myös koulussa, kun mä opiskelin ammattikorkeakoulussa, silloin meillä oli
suomen kielen testi. Okei. Jos pääsen läpi, sait stipendin. Eli aina on lisää Aina opittavaa. So this kind of ties into the next question, which was, do you feel like learning Finnish has influenced your sense of identity or connection to Finland? Joo, varmasti. Koska haluaisin integroida Suomeen, Joo. niin nyt musta tuntuu, että minä ymmärrän suomalaisia vähän paremmin. Ja musta tuntuu, että mä oon enemmän kulttuurin sisäpuolella. Okei, joo. Niin totta kai se vaikuttaa, kieli vaikuttaa kulttuuriin, koska mun mielestä kulttuuri on niinku 90% kieltä. Koostuu siitä. Joo. Nyt musta tuntuu, että Suomi on tavallaan toinen kotimaa. Have you made more Finnish-speaking friends or built a network of people with who you practice regularly? Which you must, since sä sanoit, että sä käyt koulua nyt suomen kielellä. Joo. Kyllä naapurit, missä asun kerrostalossa ja siellä on suurin piirtein vanhempia ihmisiä. No, sanotaan, että siellä asuu vaikka 10 ja tunnen vaikka 7-8 heistä. Aika paljon. Niin ne juttelee mulle, ne sanoo mulle, keskustellaan säännöllisesti, jos törmätään kadulla tai jotain. Toinen kaveri, sen nimi on Tuomas, hän on täys suomalainen. Hän ymmärtää englantia totta kai, mutta hän ei puhu kovin paljon, niin hänen kanssaan on pakko puhua enemmän suomea. Aika paljon saan harjoitella. Joo, sitä kautta. Nyt kun sä tunnet enemmän suomalaisia ja oot niiden kavereita, niin how do Finns experience friendships and relationships in general? What's common in Finland that would be different somewhere else? Miten täällä se voi olla vähän erilainen kuin esim. Jamaikassa? Jamaikassa, okei. No, täällä kestää enemmän aikaa tutustua ihmiseen. Vaikka Jamaikalle ei kestä niin kauan. Voit olla täysin tuntematon ja sä näet jonkun kadulla, sä menet juttelemaan sen kaa. Ja sen jälkeen te voitte olla kavereita. Niin, seuraavana päivänä meitä johonkin syömään tai jotain. Asia tapahtuu vähän slower. Hitaammin. Niin mun mielestä se on se suurin ero. Ne on enemmän sulkeutuneita. Joo, et vaan kestää vähän enemmän aikaa tutustua. Kestää helvetisti aikaa. Mutta on mahdollista saada ainakin yhden suomalaisen kaverin. Wow, yhden suomalaisen kaverin. Mutta kuulemma, kun saat suomalaisen kaverin, se pysyy mukana. En ole siinä vaiheessa yet. Saa nähdä. Ehkä ensi vuonna, kun puhutaan uudelleen. Joo. Your grammar is really good. How have you practiced, the endings? I think a lot of the people on my channel struggle with identifying the endings to use for words. So how have you been able to gotten to this point where it comes out quite naturally? Quite naturally. Well, silloin kun just aloitin, niin oli kyllä haasteita, mutta mulla oli nettisivu uusikielemme.fi. Joo. Ja mä muistin, kun istuin pöydässä ja kirjoitin niinku vaikka innesiiviä, kirjoitin vaikka 10 lausetta eri asioista. Käyttämällä samaa päätettä. Okei. Ja se vähän jäi päähän. Sitä kautta ja siitä lähtien. Silloin yritin aina käyttää
sitä päätettä puheessa, kun Joo. puhun. Yritin aina sanoa jotain käyttämällä päätettä. Vaikka jos puhuin ihan itselleni yksin, se toimii. Jos sä vaan istut ja sä kuvailet sun ympäristöä. Joo, niin kuin itelles puhut, että täällä on puita, mä istun penkillä, kamera on mun edessä, Just kaveri noin. istuu tässä mun vieressä Just. myös. Just näin. Ja musiikin kautta on auttanut, mutta enemmän niinku kun sä vaan niinku puhut itsellesi ja kirjoittaminen on myös hyvä, se auttaa myös. Kyllä minulla on ollut niinku ongelmia Onko? pääteiden käyttämisessä. Ei enää kuulosta, että on. No joskus, että katsotaan jotain. Onko sulla mitään suomalaisia niin kuin YouTube-kanavia tai podcasteja, mitä Joo. Aha. No, suosittelet? yksi on Alexi himself. Silloin mä katsoin hänen videoita aika paljon. Cats, Chats. Olen katsonut aika paljon hänen videoita ja se on auttanut minua päästä pitkälle suomen kielessä. Esimerkiksi noi aakosten ääntäminen Joo. videot. Sä käännät lyriikat. Joo. Se on auttanut myös, kun selität niinku vaikka mikä ero on sanojen välistä. Välillä. Ne on auttanut minua myös. Olen katsonut noita videoita. Kiitos. Olen katsonut myös paljon Molly Brosin videoita. 2 ulkomaalaista asuu Helsingissä. Ne tekee haastatteluja ihmisten kanssa. Mutta ne puhuu suurin piirtein puhekieltä, niinku slangi, stadin slangi. Oh my days. Aika kauhea, jos et ole opiskellut suomea pitkään, mutta olen katsonut aika paljon. Okei, mutta sä ymmärrät nykyään Nyt, joo, stadin paljon slangia. slangia. Okei. Kehitystä. Yes, improvement. On mahdollista oppia suomea, älä luovuta. Joo, give some encouraging words. Kestää, tiedän. Se on niinku frustrating, mutta onhan mahdollista. Minä puhun. Mä olin ehkä samassa vaiheessa kuin te, mutta nyt mä oon tässä puhumassa teille suomea. Joo. Niin usko vaan itseeni. Tää on ollut nyt melkein puoli tuntia, me ollaan kuvattu ja ollaan ehkä 95% puhuttu suomea, niin Usko vaan, jatka. Ja älä luovuta. Käy kuuntelemassa mun biisi. Jätä kommentti siihen, tykkää sä vai ei. Ja tulee jossain vaiheessa toinen biisi ja musavideo. Okei. Kiitos kun olit mukana tässä videossa ja Kiitos kun sain olla vieraaksi. vieraana. Joo. Vieraana. I make mistakes. Sitä sattuu. Mäkin sanoin joskus hassusti. It just makes it more realistic and human. Yeah. So you should include that when I make mistakes so they can see that I still make mistakes. Nähdään.